Lähipiirin huoli kasvoi päivä päivältä viikon ajan, ja virkavaltaa sai odottaa tuntikausia. Mutta pariskunnan kohtalo paljastui lopulta, kun poliisit tutkivat maakellaria. Sillä 30-vuotias mies oli peitellyt raakaa tekoaan järkyttävällä tavalla. Keskisuomalainen pariskunta katosi kuin maan nielemänä huhtikuussa 2025. Syvästi huolestuneita läheisiä oli kaksikon kotitalolla vastassa tuntematon mies, joka käyttäytyy hälyttävällä tavalla. Näin heti hänestä, että hän valehtelee, kuvaili pariskunnan ystävä poliisille jälkeenpäin. Ja ystävän vaisto osui oikeaan. Mies oli riistänyt pariskunnan hengen hirvittävällä tavalla. Vielä puistattavampi oli tapa, jolla 30-vuotias mies koetti peitellä tekoaan. Ystävätär yritti turhaan tavoittaa 55-vuotiasta naista perjantaina 25. huhtikuuta. Sillä numeroon ei saanut yhteyttä. Tilanne oli poikkeuksellinen, ystävätär kertoi myöhemmin poliisille. Nainen vastasi viesteihinkin aina viipymättä, tilanteesta riippumatta. Perjantaisesta puhelusta olikin sovittu jo päiviä aiemmin. Ystävätär otti yhteyttä naisen äitiin, joka lupautui tarkastamaan tyttärensä kotitalon. Ja äiti saapui 1950-luvulla rakennetulle omakotitalolle Laukaassa jo lauantaina puolilta päivin. Vastassa olikin pahaenteinen näky, sillä tummiin pukeutunut, huivilla kasvonsa suojannut mies asteli äitiä vastaan pora kädessään. Mies oli esittäytynyt talossa asuvan 57-vuotiaan miehen pojaksi. Hän kertoi pariskunnan hypänneen taksiin paria päivää aiemmin eikä väittämänsä mukaan tiennyt, minne nämä matkasivat. 32-vuotias mies väitti myös, että pariskunta oli lähtenyt lomamatkalle. Ja hänet oli kutsuttu tämän takia hoitamaan heidän 7 koiraansa. Äiti ja ystävätär pitivätkin tätä väitettä hyvin erikoisena ja täysin järjettömänä. Vuosikymmeniä koirakasvattajana toiminut nainen ei vain lähtisi kertomatta kenellekään, saati jättäisi koiriaan puolisonsa pojan huoleksi. Mies selitteli kädessään olevaa poraa remonttitöillä, joita hän teki talolla tylsyyttään. Hän ei myöskään päästänyt naisen äitiä sisälle asuntoon. Itse tapaaminen talon edustalla kesti noin vartin. Tämän jälkeen äiti ajoi tiehensä ja epätietoisuus kalvoi yhä hänen mieltään. Tämä käynti huolestutti minua. Sillä kaikki ei ollut kohdallaan, äiti kuvaili poliisille. Samaa sanoi myös ystävätär. Tämä asia painaa minua todella. En uskalla vielä pelätä pahinta, mutta mikään, mitä on tapahtunut, ei ole naisen tapaista, joten minulla ei ole hyvä olo tästä. Ja sunnuntaina myös pariskunnan naapuri vieraili kiinteistöllä. Sillä hän oli tuomassa takaisin 2 karkuteille päässyttä koiraa. Pihapiiri oli täysin tyhjillään, talosta ei myöskään kuulunut mitään elonmerkkejä. Naapuri kuvailikin tilannetta poliisille jälkikäteen hyvin pelottavalla tavalla. Tontilla oli jotenkin ahdistava tunnelma, siellä ei ollut hyvä olla. Ja maanantaina 28. huhtikuuta radiohiljaisuus oli kestänyt jo lähes viikon. Tämän jälkeen naisen ystävät päättivät yhdessä vasta tarkistaa talon. Monet asiat kiinteistöllä saivatkin ystävien hälytyskellot soimaan. Sillä auto oli pihassa, koirat haukkuivat sisällä ja ovet olivat lukossa. Ystävien mukaan pariskunta ei koskaan lukinnut oviaan. Nyt kuitenkin kuistin sisempi ovi oli lukossa ja lisäksi lukkopesään oli työnnetty jotain roskaa. Mietinkin mielessä, että tämä ei vaikuta yhtään hyvältä. Tämän jälkeen ystäväporukka soitti useita kertoja hätäkeskukseen. He vaativat poliisin saapuvan paikalle, mutta virkavaltaa odotettiin yli 3 tuntia. Ja jossain vaiheessa talosta astui ulos 30-vuotias mies. Hän sanoi, että poliisit ovat varmaan tulossa. Poika lausuikin tämän täysin ilmeettömänä, ilman mitään tunnereaktiota, ei huutamista, ei mitään ilmettä, aivan pokerinaamalla. Silloin tajusin ja ajattelin, että hän on ollut siellä melkein 3 tuntia kuuntelemassa meidän keskusteluja pihalla. Edelleen poika toisti kaveriporukalle väitteensä lomamatkastaan ja koiravahdin vastuustaan. Huomasin heti, että hän valehtelee. Tämän jälkeen poika vielä haukotteli kesken lauseen ja oli aivan ilmeetön puhuessaan asiasta. Yksi ystävistä puolestaan oli sanonut poliisille, että tässä tapahtumassa mikään ei pidä paikkaansa. Ja ei pitänytkään, sillä pariskunnan ruumiit löydettiin seuraavana päivänä maakellarista.
Mies oli tappanut isänsä ja tämän kumppanin lähes viikko sitten. Veriteon jälkeen hän oli pilkkonut ruumiit ja haudannut ne maakellariin. Ruumiit löydettiin lopulta suuren tavararaikkion takaa, peiteltyinä mullalla ja kiuaskivillä. Taas kasan päälle mies oli ripotellut tuoksuherneen siemeniä. En osaa sanoa, miksi juuri se maakellari, mies kertoi poliisikuulusteluissa. Silloin se oli vain suunnitelma ja ajatus, että siitä tulee heidän hautakammio. Mutta miehellä ei ollut kertomansa mukaan mitään ennakkosuunnitelmaa teolleen.